Mä olen Taika, Petteri ja tässä on Jakke Jääkarunmoro. Ja tässä tulee Oulun seurakuntien beatboxa. Tiputi Oulun. Seurakunnat. Tiputi Oulun. Seurakunnat. Siistii. Hei Jakke, mä tiedän, että susta on tosi kiva olla luonnossa ja käydä ulkona kävelemässä, niin mikä sun mielestä luonnossa on kaikkein hauskinta? Mansikat ja kukat. No mikä susta niissä on niin kiva? No kun kukat tuoksuu hyvältä ja mansikat maistuu hyvältä. Ja sitten on hauska, kun niitä ei oo ja sitten niitä saa yhtäkkiä ilmestyy. Okei. Mitä sä Jakke haluaisit tehdä? Mä haluaisin lausua runon. No ihan mahtavaa, sä todellakin voisit lausua runon. Hei Jakke, miksi sä aloita vielä? Mä keskityn. No niin, hyvä Jakke, anna mennä. Haluan mansikoita maistella ja kukkia haistella. Ne on luojan luomia ihmeitä ja ne hengästyttää meitä.